Tässä on joku ihan varmaan talossa. Fuck. Mistä tässä on ase? Kuoleksä? No way! Nyt tää pitää mulle gridiin. Rani, sun ois pitänyt lokkaa itses. Ei mä kirjennyt. No voihan nyt kukukakas. Ai jaa. Yksi meidän tiimiläinen meni jo maitokaupalla kattoo jotain. Fuck! Hei, jättäkin riiputetaan mennä. Mulla on crashpadi. Mulla on crashpadi. Tappo, oikein tulee ränkkiä. Mut mä ehkä ite kuolen. 160. Noin, tapa yhä. Aimbatti, yhdellä on aimbatti. Mä kuolin. Oi vittu, nyt tää ei oo hyvä. Kun näyttää yhdellä on aimbotti. Mä lopetan sen videon.